Mitä ajattelet, Annika, tullaanko velkoja koskaan maksamaan takaisin ja vaikuttaako ne heikentävästi tulevien sukupolvien elämään tai mahdollisuuksiin? No, kyllä velka huolettaa muakin. Ja vielä ehkä sitä velkamäärää enemmän, niin mua huolettaa Suomen huoltosuhde. Moi, mä oon Kalle Pyky, oululainen nuorisovaikuttaja ja kevään kunnallisvaaleissa kuntavaaliehdokkaana. Kepun kannatus laahaa ja nuoret kokevat puolueen etäiseksi. Tässä sarjassa selvitetään, mistä on kepulaisuus tehty ja miksi kepua kannattaa äänestää. Nyt on aika puhua politiikkaa suoraan ilman turhia kiertelyitä. Tervetuloa mukaan. Tervetuloa seuraamaan toista Puhutaanpa politiikkaa-sarjan jaksoa. Nyt vähän tällaisissa erilaisissa tunnelmissa. Meillä on tuossa Teamsin välityksellä keskustan puheenjohtaja, tiede- ja kulttuuriministeri Annika Saarikko. Mukava, että pääsit meidän vieraaksi tänään. Kiitos kutsusta. Kiva olla täällä. Ja tänään puhutaan siitä, mitä on keskustalaisuus 2020-luvulla ja siitä, miten keskustan politiikka näkyy meidän kaikkien arjessa. Mutta ihan aluksi, niin Annika, voisit esitellä itsesi ja kertoa vähän siitä, että miten olet päätynyt mukaan politiikkaan. Joo, olen siis kansanedustaja. Kotipaikkani on Oripää, pieni varsinais-suomalainen pitäjä, jossa olen syntynyt ja johon olen nyt perheeni kanssa tänä syksynä muuttanut takaisin. Oltuani turkulainen tässä välissä opiskelijakaupungissa ja sitten tullut sieltä valituksi eduskuntaan. Miten minusta tuli kansanedustaja ja sitten päädyin keskustan puheenjohtajaksi, niin mä rakastan elämää monesta syystä ja yksi tärkeimpiä syitä on se, että elämässä tapahtuu ihmeellisiä ja hyviä asioita. Joskus vain siksi, että on oikeassa paikassa oikeaan aikaan ja sellaista hyvää tapahtuu, josta ei olisi osannut edes haaveilla. Mä oon pienenä tyttönä kirjoittanut ystäväkirjaan, että mikä sinusta tulee isona, niin maatalon emäntä tai kirjastonhoitaja. Ne oli mun toiveammatit. Sitten varmaan opettaja ja toimittajakin, ja niihin ammatteihin mä päädyin opiskelemaan. Mä oon ollut luokanopettajakoulutuksessa ja sitten mediatutkimusta opiskellut niin kuin ammatikseni ja niistä hommista haaveilin. Sitten mä lähdin mukaan opiskelijapolitiikkaan. Mun koti ei ollut mikään keskusta-aktiivityyppejä, mutta kyllä meidän maailmanmenoa seurattiin aika tarkkaan. Mä oon ollut yhteiskunnallisesti aina kiinnostunut. Vähän niin kuin, että mikä on maailmanmeno ja meininki. Ja mietin eri puolueita. On senkin, niin kuin haluan sanoa reilusti, että pohdin, että onko se sitten keskusta. Ja vasta kun mä menin mukaan, niin mä tajusin, että todellakin se on keskusta. Että varmaan mua ajoi sinne, että niin, se kotitausta maaseudulla ja tämmöinen niin kuin koko Suomen puolta ja puolta pitäminen. Mutta sitten keskustan tavallaan ote heikomman puolustamiseen ja koulutukseen, niin tämmöinen kaikki avautui mulle vasta sitten, kun mä tulin mukaan. Ja siitä se sitten lähti. Opiskelijaharrastuksen keskustan nuorten toiminnan kautta. No lähdeksä eduskuntavaaliehdokaksi? No en mä koskaan ajatellut, tuskin mä lähden. No okei, voin mä lähteä. Ja sitten mä tulin valittua 11 äänen erolla. Niin kuin seuraavaan, että todellakin on niitä ihmisiä, jotka sanoo, että jokainen ääni on tärkeä. Se on tosissaan ihmisille, että äänestäkää, että sillä on väliä. Ja sillä polulla nyt sitten on varapuheenjohtajuuden kautta puolueen puheenjohtajaksi sitten menneenä syksynä. Kyllä tuo kuulostaa ihan ehkä jopa semmoiselta perinteiseltä, että monesti just siellä korkeakoulu tai ylipäätään siellä kouluaikana sitten kiinnostuu siitä politiikasta, kun näkee, että miten se konkreettisesti vaikuttaa siihen omaan elinympäristöön. Mutta voidaan lähteä heti suoraan niin sanotusti altaan syvään päätyyn. Useita nuoria huolestuttaa Suomen taloustilanne, ihan ymmärrettävää, ja se, miten se näkyy meidän tulevaisuudessa. Mitä ajattelet, Annika, tullaanko velkoja koskaan maksamaan takaisin, ja vaikuttaako ne heikentävästi tulevien sukupolvien elämään tai mahdollisuuksiin? No, kyllä velka huolettaa muakin. Ja vielä ehkä sitä velkamäärää enemmän, niin mua huolettaa Suomen huoltosuhde, eli niin sanotusti meidän väestörakenne. Että tämä hyvinvointiyhteiskunta, valtio, johon itsekin on saanut kasvaa, ja nykyiset tämän päivän nuoret on kasvaneet,
perustuu semmoiseen huoltosuhteeseen, jossa on niinku enemmän tulevaa sukupolvea ja työtä tekevää väkeä ja vähemmän niinku vanhaa eläkkeellä olevaa väkeä. Ja nythän tämä on niinku keikahtamassa ja oikeastaan jo keikahtanut. Historiallisen alhainen syntyvyys yhdistettynä suurten ikäluokkien vanhenemiseen. Ja se on vähän niin kuin 1 plus 1 yhtälö, josta ei tule niin kuin hyvä kakkonen lopputulokseksi, vaan se yhdistettynä ehkä on musta vielä isompi ongelma kuin vaikka se, että tänä vuonna on otettu velkaa. Se on ollut viisautta tekohengittää vaikka yrityksiä nyt tällaisen erikoisen ajan yli, joka ei ole kenenkään syy. Sille ei kukaan Suomessa ole voinut mitään tälle koronalle. Et enemmän mua huolettaa se, että mun ja niin kuin nuoremman sukupolven tehtäväksi ei saa jäädä vaan niin kuin ikään kuin valojen sammuttelu tai tämän yhteiskunnan niin kuin etujen putistaminen, vaan niin kuin aidosti pitäisi kyetä uudistamaan ja kysymään reilusti myös ihmisten oman vastuun perään. Ja sitten niin kuin, et vaikkapa ilmastonmuutoksen torjunta, että sillä voi olla kustannuksia hetkellisesti, mutta se on arvona niin iso, että meidän kannattaa se tulevan sukupolven nimissä tehdä. Et mä niin kuin ajattelen sitä tulevaisuuden tätä talouspolitiikkaa en vaan tämän vuoden ison velan kautta, vaan sen kautta, että onko meidän rohkeutta uudistaa Suomea. Se on kyllä ihan totta, ja se mikä keskustassa on itseäkin aina miellyttänyt on se, että me oikeasti tehdään ylisukupolvisia päätöksiä. Me katsotaan sinne monien kymmenien vuosien päähän. Mutta nyt siirrytään seuraavaan aiheeseen, joka on ehkä semmoinen, mihin olet varmaan saanut viimeisen syksyn aikana vastata aika monesti. Mikä on sun mielestä vastaus siihen, että miksi keskusta ei kiinnosta ihmisiä? Me ollaan melkoisessa kannatusalhossa. Ja ehkä toinen siihen perään kysymys, että onko keskustalaisuudelle sijaa 2020-luvulle ja minkälaista politiikkaa keskusta on tekemässä 2020-luvulle siirryttäessä? No siinä on tämmöisiä super-mega-luokan kysymyksiä monta. Mä yritän vastata lyhyesti niihin kaikkiin. Tärkein ensimmäisenä, onko keskustalle tarvetta ja sijaa? On. Mä oon aivan varma siitä, että vaikka julkinen keskustelu käydään niinku tämmöisten ääripäiden mielipiteiden kautta, vähän tämmöisessä kyllä-ei-maailmassa, ja itse asiassa moni muukin puolue kuin keskusta vähän niinku putoaa siihen väliin, niin mä väitän, että enemmistö suomalaisista, myös nuorista, on sitten kuitenkin semmoista niinku maltillista, ehkä enemmän sekä että tyyppistä porukkaa, joka niinku ei ole valmis niinku valitsemaan puoltaan kärjekkäästi, vaan toivoo semmoista sovinnollisuutta, myöskin politiikan tekemisen tapana. Vähemmän räyhäämistä, enemmän ratkaisuja. Ja semmoista keskusta edustaa. Ja jos me ei olla tässä puolueena, niin sitten tämän tilan täyttää joku. Mutta sitten tietysti se, että on tämmöinen niinku keskilinjan puolue, rakentava puolue, niin onko sitten joku laiha kompromissi tai jotenkin vähän hailakkaa, että ei ole niinku mitään. Niin se ei saa olla. Vaan kyllä se keskustan niinku erityislaatuisuus pitää tulla sen tekemisen kulttuurin, joka lähtee tämmöisestä yhteistyökyvystä, siltojen rakentamisesta ja myönteisyydestä. Mä haluan myöskin korostaa tätä, koska hirveästi nyt pelotellaan, että musta on niinku hirveintä lukea, että nuorilla ihmisillä ei ole niinku tulevaisuuden uskoa. Et se on poliitikkona mun sanoa, että on selvitty vielä tätäkin vaikeammasta, että totta kai me selvitään. Mutta sitten se omaleimaisuus pitää tulla tästä niinku alueiden ja ihmisten niinku omien valintojen puolustamisesta asuinpaikkaansa ja yrityksensä ja perheen perustamisen ja opiskelupaikan suhteen. Että se koko Suomen puolustaminen on se keskustan niinku erikoislaatuisuus, se on niinku oma leima, mitä kellään muulla ei ole. Ja mistä sitten johtuu, että tämä ei niinku jotenkin puhuttele, niin mä sanoisin ehkä niin, että me kepulaiset itse tiedetään niinku tosi hyvin, että meillä on niinku mahtavat ajatukset ja meitä tarvitaan, ja että just tämmöisiä puolueita Suomessa pitää olla, ja mehän ollaan oltu historiassa aina kaikissa tärkeissä vaiheissa mukana, sotien jälkeen ja EU-jäsenyys. Mutta se kuva suomalaisilla meistä on ehkä toisenlainen. Ja erityisesti viime vuosina meidän on ollut tosi vaikea perustella, miksi me ollaan näin erilaisissa hallituspohjissa mukana. Ja että pystytäänkö me niinku kertomaan siitä omasta sanomasta. Ja joku semmoinen sukupolven vaihdos ja olemassaolon kriisi meillä on ollut käynnissä. Ja en mä sitä edes yritä kiistää. Mutta koska mä uskon, että tässä maailmanajassa yhä useampi ihminen esimerkiksi kaipaa niinku tiiviimpää suhdetta luontoon, maaseutuun. Niin kuin pitää huoltovarmuutta tärkeänä asiana, perheitä tärkeänä, jotka on meille isoja juttuja, niin, ja joku tämmöinen ratkaisuhakuinen ilmastopolitiikka,
ilman, että niin kuin ehkä sanellaan elämäntapaa, vaan niin kuin lähdetään ratkaisuista. Niillä on niin kova kysyntä, että siksi mä oon niin kuin halunnut lähteä tähän, koska mä uskon, että tätä puoluetta tarvitaan. Kyllä, ja me ollaan myös tässä meidän sarjassa ollaan oltu ehkä sillä kuvalla lähdetty liikenteeseen, että me ollaan lähdetty ehkä hakemaan vähän sitä, että mitä se keskustalaisuus on ja että miten me saadaan tästä meidän liikkeestä kiinnostava. Mut mainitsit tuossa tuon ilmastopolitiikan ja yksi, me eletään tällä hetkellä kuitenkin kriisien keskellä ja yksi iso kriisi on totta kai ilmastokriisi. Mä haluan, että sä vastaat vähän ehkä semmoiseen vaikeisenkin kysymykseen, että minkälaista on keskustalainen ilmastopolitiikka? Miten se näyttäytyy ihmisten arjessa? No ensinnäkin mä haluan niin kuin sanoa sen reilusti, että ilmastopolitiikan niin kuin käytännön toteutus, se ei käy niin kuin helposti. Ja se vaikuttaa todella paljon meidän ajatteluun niin kuin tapaan. Niin kuin senhän pitäisi näkyä kaikessa. Ja kyllä se niin kuin tällä hallituskaudella ja viime hallituskaudella näkyykin. Et mä sanoisin, että ilmastonmuutos niin kuin keskustelussa keskustaan niin kuin mainettaan parempi joka suuntaan. Et me ei kuuluta niihin, jotka kiistäisi, että ei semmoista olekaan tai että kenenkään ei tarvitse muuttua. Et me ei kuuluta myöskään niihin, jotka sanoo, että mitään ei tarvitse tehdä. Vaan itse asiassa keskustan johdolla, mikä aika usein unohtuu, on tehty ihan todella niin kuin historiallista ja mullistavaa ilmaston niin kuin myönteistä politiikkaa Sipilän hallituskaudella. Meidän johdolla on tehty niin kuin EU-tasolla niin kuin tiukkoja sopimuksia, tai me ollaan oltu niitä edesauttamassa, että teollisuuden on muututtava, liikenteen on muututtava. Maatalous on jo niin kuin paljon muuttunut ja tekee paljon työtä. Metsänomistajat on tosi vastuullisia, valtaosa heistä. Mutta ehkä se meidän ero, jos kuitenkin sitä pitäisi hakea niin jotenkin erona johonkin muuhun, niin lähtee tällaisesta niin kuin ratkaisuhakuisuudesta eikä syyllistämisestä. Et me myös sanotaan ihan reilusti, että luomalla niin kuin ympäristöystävällisiä vihreän teknologian niin kuin ideoita, synnyttämällä yrittäjyyttä niiden ympärille, Suomi voi myös menestyä maailman suurten maiden pohtiessa omia ilmastoratkaisujaan. Ei se Kiina ihan itsestään hiilineutraaliksi muutu, jos sekin sen pikkuhiljaa oivaltaa. Yhdysvallat palaa nyt näihin pöytiin Bidenin myötä. Ketä he kuuntelee, mistä otetaan ideoita? Et Suomi on edelläkävijä. Ja me ollaan oltu keskustana sitä tosi vahvasti viemässä eteenpäin. Et se on keskustalaista ilmastopolitiikkaa. Mutta se ei lähde vaan rangaistuksista tai syyllistämisestä, vaan se lähtee semmoisesta, että niin kuin että se voi tuoda myös mahdollisuuksia mukanaan. Ja jos mä sanon vaikka käytännön esimerkin. Mun mielestä hyvä ilmastopolitiikka on se, että keskusta haluaa, että vanhat kotitalot tai talot, joissa on ollut öljylämmitys, mikä on ollut tosi perinteinen omakotitalojen lämmitysmuoto Suomessa. Ja kaikki tietää, että sitten kun se kattila tulee tiensä päähän, se on kallis investointi ja sitä ei enää tähän maailman aikaan kannata tehdä. Että me tehdään niin kuin muutostuki, että niille, jotka vapaaehtoisesti haluaa öljykattilastaan eroon, ja vaihtaa se niin kuin ympäristöllisesti kestävään lämmitysmuotoon, niin me ollaan semmoista tukemassa. Silloin se on niin kuin ratkaisuhakusta ja mahdollistavaa, eikä sille, että laitetaan veroja päälle kaikkiin niihin asioihin, vaan jotka on ilmastolle hankalia, ja sitten on hoidettu tämä ilmastonmuutos. Kiitos. Kyllähän ilmasto on tietenkin nuorille semmoinen asia, mikä puhututtaa, ja se on kuitenkin, ajatellaan, että se on meidän ikäpolven kriisi, me ollaan niitä, jotka elää ehkä sen kriisin vaikutusten kanssa sitten tulevaisuudessa. Vielä tähän loppuun, tulevana keväänä käydään kuntavaalit. Minkälaiset terveiset lähettäisit sille nuorelle, joka miettii, ketä äänestää ja ehkä, että äänestääkö ollenkaan tulevissa kuntavaaleissa? No, kuntavaalit on lähivaalit. Et ne on oikeasti vaalit, joissa ratkaistaan sellaiset asiat, jotka näkyy jokaisen kuntalaisen elämässä. Että eduskunnassa joskus jotkut jutut voi tuntua vähän paperinmakuisilta ja kaukaisiltakin, mutta kunnassa tehdään oikeasti semmoisia päätöksiä, että pidetäänkö sitä nuorisotilaa auki tai palkataanko sinne niin kuin lisätyöntekijä, tai että onko uimahallin opiskelija-alennus. Tai se on sellaista, että niin kuin, kuinka paljon satsataan vaikkapa nuorten mielenterveysongelmiin, tai sitä, että kuinka paljon tehdään yhteistyötä paikkakunnan ammattikorkeakoulun kanssa ja etsitään yrityksiä, jotka voisivat työllistää sieltä valmistuvia nuoria. Se on niin arkista, että sitä on aika vaikea selittääkään. Et mä sanon, että jos ei äänestä, niin sit mun mielestä ei ole valitusoikeutta. Että se on niinku tapa vaikuttaa. Ja niin kuin sanottu, mulla on omakohtainen esimerkki, että yksikin ääni voi olla tosi merkityksellinen sieltä omalta eduskuntataipaleen alulta.
Ja sitten miksi sä valitsisit keskustan? Että keskusta on aika semmoinen kotoisa, vähän rosonen, mutta kauhean niin kuin käytännönläheinen ja niin kuin vastuuta sille oikeasti kantava porukka, joka ei aina sano, että no tämä voisi mennä näin, että tämä on helppoa ja näin se vaan on. Meiltä ei välttämättä saa aina niin kuin yksinkertaisinta vastausta, mutta me luvataan, että se miten me tehdään asioita, että siinä on aina niin kuin toiveikkuutta, myönteisyyttä ja ratkaisuhakuisuutta. Ja meille lasten ja nuorten asiat, tulevan sukupolven asiat on ehkä kuitenkin sitten poliittisesti kaikkein tärkeimpiä. Eli rohkaisin äänestämään keskustaa. Kiitos paljon ajastasi, Annika. Seuraavassa jaksossa Oulun kaupunginhallituksen puheenjohtaja Mirja Vehkaperä saapuu vieraaksemme Puhutaanpa politiikkaa -sarjaan. Mirjan kanssa puhutaan, minkälaista on oululainen keskustalaisuus. Mutta nyt jatketaan keskustelua tuolla YouTube-kommenteissa sekä Instagramissa Kalle Pyky. Kiitos paljon. Kiitoksia. Moi moi. Moi moi.